Terve! Ja tänään aloitetaan uutta sarjaa, jossa minä opetan juuri teille siellä. Opetan uusia skillejä. Tai no uusia. Aika helppoja skillejä silti. No kumminkin. Ensimmäisenä meillä on Ronaldo Job, jonka minä näytän tällä ensin tässä. Ja sitten kerron ohjeet, miten se tehdään. Joo. Siihen. Siinä oli semmonen helppo skilli. No, minä näytän teille miten se tehdään. Elikkäs. Teillä on tässä pallo. Juoksette vastustajaa vastaan. Tässä. Tässä on vaikka vastustaja. Mä tulen täältä. Annan jalan tälle puolelle vähän. Tällä jalalla, tällä jalalla. Työnnän sen nopeasti tänne ja lähden juoksemaan. Että semmoista tällä kertaa. Tykätkää jos haluatte lisää näitä ja kommentoikaa haluatteko lisää. Se oli Samuel Paunonen täällä. Heipä hei!